No morjesta. Siitä jättislaimista niin tuli tuossa arvauksia, että se voisi olla vaseliinitynnyrin pohja, mikä nyt se ei todennäköisesti ole. Mutta sitten toinen erittäin hyvä veikkaus oli, että siinä voi olla kipattu kissan hiekkaa, joka jos sisältää bentoniittia, niin bentoniittihan on luonnon tuote ja savea, niin se voisi mennä tollaiseksi limaksi. Ja mä ajattelin nyt tässä tyttöjen kanssa tehdään testi, otetaan hiekkalaatikolta leikkiämpäri. Ja en nyt ole varma, oliko meidän kissahiekka aikanaan juuri tätä, mitä tää nyt on, baby powderia. Niin tässä, mikä meillä nyt tällä hetkellä on käytössä, niin tässä on luonnon savea. Mä nyt en sitä tästä avaamattomasta pakkauksesta ota, vaan käy vaan ottaa tuolta kissahiekkalaatikosta sitä. Noin, nyt lapioidaan tästä sitten hiekkalaatikosta. Tässä pitääkin olla toisenlainen lapio. Tai tässä hakee hiekkalaatikolta ihan tämmönen hiekkalapio. Noin, nyt löydettiin vähän parempi lapio. Ja elä lapioi niitä kakkoja sieltä. Ja ei lattialle. Vähän alemmas se ämpäri. Keskemmälle. Onko toi hyvä? Ja keskemmälle. Ota vielä vähän lisää. Okei. Ei kakkoja. Ei kakkoja. Se riittää. Sitten käy vaan hakee sieltä slaimilähteeltä niin slaimia ja laitetaan se kuivumaan. Katsotaan tuleeko siitä ton näköistä kuivana ja tuleeko tosta sitten slaimia. Noin, siitä laitetaan nyt vähän vettä sinne. Laita vaan. Pannaan vettä, pannaan vettä. Laitetaan vettä. Tehdäänkö tytöt jättislaimia nyt? Laita vaan vielä, laita vaan vielä. Laita vaikka ihan piripintaan se. Mä luulen, että se imee sitä niin paljon. Noin. Sitten jätetään se siihen vaikka tekeytymään. Ja... Oi tähän. No vaikka siihen. Ja sitten lähdetään ottaa näyte sieltä slaimilähteeltä. Hiekkalaatikolta löysin tämmöisen hyvän astian, mihin nyt otetaan jättislaimia. Pieni määrä. Täältä otetaan tätä. Tässä nimittäin saattaa olla semmoinen mahdollisuus, että mä oon kipannut tänne joskus aikanaan kissahiekkaa, mutta en kyllä muista yhtään, mutta se olisi todennäköisin vaihtoehto kuitenkin tälle limalle. Se, että tää olisi jotain vaseliinia, niin mä en oikein usko siihen, koska tää on ihan täysin hajutonta ja itse asiassa kyllä semmoista savimaista. Eli nyt viedään tää jättislaimi tytöille aamupalaksi, iltapalaksi. Ei! Eikö? Ei! No viedään tonne pannuhuoneeseen lämpöiseen paikkaan kuivumaan. Olisiko se hyvä? Hyvä. Viedänkö? Joo. Toi näyttää ihan joltain norsun räällä. Norsun räkää. Onko tämä norsun räkää? Kuivataan norsun räkää. Ei kun pinaattikeittoa. Pinaattikeittoa? Joo, se näyttää ihan pinaattikeittoa. Ei se näyttää pinaattikeitolta näytä. Kyllä se näyttää. Enemmänkin tämä näyttää norsun räältä. Ei kun pinaattilettulta, joka on mustattu. Aha. Ottaa pinaattilettuaan. Aijaa. Laitamme tämän slaimin nyt tänne pannuuunin päälle tekeytymään ja jäämme odottamaan tuloksia. Ei mitään aavistusta milloin tuo on kuiva sitten, jos se nyt ylipäätään kuivuu. Me aina sörkitään meidän lapioilla vaikka lapio. Vaikka kakkaan. Aha. Tämmönen nopea. Et kastele. Nopea testaus niin. Jaak. Joo, tää koostumus on kyllä hyvinkin pitkälti samanlaista kuin tuossa. Tää näyttää ihan jättislaimissa. Otetaan siitä. Toi näyttää ihan pinaattikeitolta. Pinaattikeitolta. Niin. Aha. Tää ei ole vielä ihan täysin vettynyt, mutta
Mennään vertaamaan tätä siihen limaan. Joo, kyllä tämä vaikuttaa hyvin todennäköiseltä, että tämä nyt on kostunutta kissan hiekkaa tämä löytynyt jättislaimi. Eli tämä väri on ihan tismalleen sama. Ja tuoksu. No joo, tämä uusi kissan hiekka satsi, niin tämä itse asiassa tuoksuu pikkasen jollekin. Mutta siinä pussissa luki kyllä, että siinä on jotain hajustetta laitettu siihen. Niin, tai jollekin hajuaineelle haisee. Ja mutta ihan samantuntusta tämä on, että melko varmasti tämä nyt on kissahiekkaa tämä eilen löytynyt jättislaimi. Niin. Arvoitus taisi ratketa. Niin, mutta vielä. Se on morjesta.